Tiesitkö, että tutkijoiden mukaan sometunnekuohusta palautuminen voi kestää jopa puoli tuntia? Silloin kun on raivon, järkytyksen tai vaikka riemun vallassa, on vaikea ajatella järjellä sitä, onko se vastaan tullut asia edes totta. Vaistonvaraisesti tekisi vaan mieli jakaa viesti äkkiä kaikille. Just tämä on kuitenkin massiivinen ongelma. Disinformaation eli vääristelyn informaation levittäjät pyrkii vaikuttamaan ihmisten tunteisiin, koska silloin on vaikea ajatella järjellä. Jos me ei pysähdytä vetämään henkeä, harkitsemaan ja tarkistamaan faktoja, me päädytään herkästi levittämään eteenpäin valheita. Valheiden leviäminen voi lisätä vihapuhetta, aiheuttaa väkivaltaa, murentaa luottamusta mediaan tai heikentää demokratiaa. Sosiaalinen media on tällä hetkellä suunniteltu niin, että tunteita herättävä sisältö leviää nopeammin kuin neutraali sisältö. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että me huomataan itse, milloin meitä yritetään huijata. Disinformaatio on itse asiassa niin iso ongelma, että sitä vastaan taistelee paitsi tavalliset ihmiset, myös kansalaisjärjestöt, valtiot ja Euroopan unionikin. EU on luonut somealustoille sääntöjä, joiden tarkoituksena on, että ne puuttuisi disinformaation ja valeuutisten leviämiseen. Se myös esimerkiksi rahoittaa medialukutaitoa ja disinformaation taklaamista edistäviä projekteja. No, mutta instituutiotkaan ei pysty kaikkeen. Siksi tarvitaan meidän kaikkien omaa kriittistä ajattelua. Ensimmäinen niksi, jolla voi välttää huijatuksi tulemisen, on pysähtyä heti, kun jokin asia aiheuttaa voimakkaan tunnereaktion. Stanfordin yliopiston tutkijat on kehittäneet 3 kysymystä, jotka itseltään pitäisi aina kysyä ennen kuin uskoo vastaan tullutta väitettä ja levittää sitä eteenpäin. Kuka väitteen on esittänyt? Mitä todistusaineistoa sen tueksi on esitetty ja mitä muut lähteet sanoo asiasta? No, lähdetään tarkistamaan tätä kaverin esittämää väitettä. Vaikka kaverit onkin usein fiksuja, niin nekään ei tiedä ihan kaikkea. Sen takia kannattaa vähän selvitellä, mistä on kyse. Kaverin lähettämässä kuvassa näkyy, että uutisen on julkaissut Iltalehti. Se on yksi Suomen suurimmista uutismedioista ja sen, kuten muidenkin Suomen sanomalehtien sisältö, on pääasiassa luotettavaa. Silti myös luotettavat lehdet tekee virheitä. Väitteen on siis alun perin julkaissut Iltalehti. Okei. No mitä todistusaineistoa se on esittänyt väitteelle? Etsitäänpä alkuperäinen uutinen. Ensimmäinen hakutulos on Iltalehden uutinen vuodelta 2016. Visuaalisesta ilmeestä näkee, että kyse on samasta uutisesta, mistä kaveri lähetti kuvakaappauksen, vaikka otsikko onkin nyt eri. Kun Suomessa journalistin ohjeisiin sitoutunut sanomalehti julkaisee virheen, sen pitää oikaista se heti, kun virhe tulee toimituksen tietoon. Tässä uutisessa virhe on oikaistu. Jutun lopussa olevassa oikaisussa näkyy, että Opetushallitus ei siis ole kieltänyt kutsumasta tyttöjä tytöiksi ja poikia pojiksi, vaan on ohjeistanut, että ihmisiä pitäisi lähtökohtaisesti puhutella heidän nimillään. Eli todistusaineistoa ei ole. Lopuksi vielä varmistetaan, mitä muut lähteet sanoo asiasta. Iltalehden jutussa kerrotaan, että tietoon peräisin tasa-arvotyö on taitolaji nimisestä oppaasta. Katsotaan, mikä se oikein on. Käyttämällä puhelimen etsitoimintoa ei tarvitse lukea koko opasta alusta loppuun. Oppaasta näkee, mitä Opetushallitus on oikeasti linjannut. Ja näin varmistutaan siitä, että uutisessa tosiaan oli virhe.